Valitsin työkseni vuorotelin esille kirjaston, koulun ja palvelutalon Kalajoella. Ne ovat rauhallisia ja lämpimiä töitä, ilman teräviä tai levätämiä kuvia, ja ne luovat kodikkaan ja hyvän tahtoisen ilmapiirin. Lapset aistivat vilpittömyyden ja tunnelman välittömästi. Toivon, että teokseni ovat heille ymmärrettäviä. Ne kertovat kyvystä huomata kauneus lähellä, tavallisessa päivässä, pienissä asioissa, tutuissa hetkissä. Tämä nautelu on kutsu pysähtyä, hetkitä syvän, hymyillä ja huomata ympärillä olevat pienet ihmeet. Veteraaneille haluan sanoa, etteivät nämä teokset ole nostalgia varten, vaan hiljaista kiitollisuutta varten elämästä, joka on ollut, on ja jatkuu, sekä pienten hetkien ilosta. Taide voi olla tuki, pieniä ikunoita rauhaan ja ilan. Nautelun keskeinen ajatus on huomio elämän, kyky pysähtyä ja tuntea. Tässä on hetki, se on olemassa. Ei täydellinen, vaan elävä ja aita, täynnä valoa, väriä ja olemisen iloa.